puhun, koska mä en tosiaan jaksa kirjoittaa. Ja mulla on nyt tässä vähän sellaista myös, kun mä teen tällaisen FT-videon Itsnigin kanssa, ja Itsnigi on siis mun veli, ja se ei nyt puhu tässä, koska se haluaa nyt kirjoittaa. Mutta niin, joo. Elikkä sen kanava on siis Itsnigi GT. Ja sillä on tosiaan joku 184 tilaajaa. Et käykää ihmeessä subaa se, että se saa 200 tilaajaa, ja kun se saa 200 tilaajaa, niin se pitää 35 VL giveaway. Ja tosiaan sillä on nyt se pitää 15 VL give arvonnan. Että käykää ihmeessä, nyt teillä on vielä 10 minaa aikaa käydä. Heti kun te kuulette tän, niin teillä on tämän videon jälkeen teillä on 10 minaa aikaa käydä osallistumassa sen 15 VL give-arvontaan. Ja tosiaan mä en osallistunut siihen, koska mä oon sen sisko, eli mä oon tyttö. Siksi me ollaan välillä esitetty silleen, että mä olisin poika, koska mulla on sinne vähän musta on tuntunut silleen, että ota sitä kauhean hyvällä tavalla, niin toivottavasti te otatte sen vaan hyvällä tavalla, ettekä millään huonolla, että mä oon tyttö, että eihän sillä ole periaatteessa mitään väliä, että onks mä poika vai tyttö, mut joo, tosiaan menkää siis sinne arvontaan, ja mä en osallistunut siihen, koska mä oon sen sisko, ja se olisi muuten ollut huijausta tavallaan, jos mä olisin voittanut. Ja me ei oteta riskejä, että mä olisin voittanut sen. Et mä osallistuin siihen alussa ihan läpällä, mut sitten Niki kikkas mut siitä ulos. Mut joo, se arvonta tapahtuu tällä koneella, että se on silleen netissä, että me ei ite valkata, kuka sen voittaa, vaan se on silleen se tietsikö ite arpoo sen. Ja me kuvataan se arvonta se arvonnan aikana. Että et se ei ole varmasti huijausta tai mitään, että me ei ole ainakaan skämmereitä. Niin, ja joo. Ja mulla on myös tästä vähän omasta kanavasta, että sit kun mä saan ehkä joskus 60 tilaajaa, niin mä pidän 25 VL giveawayn. Ja jos mä siis se ei oo mun seuraava giveaway, vaan mun seuraava giveaway on sitten tulee 35 tilaajaa, ja mä pidän silloinkin arvontana, ja silloin mä pidän 10 VL giveaway arvonnan, ja joo. Elikkä nytten teillä on ihan vaan 10 minaa, ehkä alle 10 minaa aikaa mennä osallistumaan Itsnigi GT-kanavan 15 VL giveaway. Kirjoitatte vaan sinne teidän käyttäjän nimen ja maan mihin voi donata. Okei? Joo. Moikka!